Tupakoijien riski sairastua tyypin 2 diabetekseen on jopa 40% korkeampi kuin niillä, jotka eivät tupakoi. Erityisesti riskiä lisää tupakkatuotteiden sisältämä nikotiini. Nikotiini vaikuttaa sairastumisriskiin hyvin monella tavalla. Olennaista on, että nikotiini häiritsee elimistön sokeriaineenvaihduntaa. Se aiheuttaa insuliiniresistenssiä, jonka vuoksi lihakset, maksa ja rasvakudos eivät pysty ottamaan normaalisti vastaan glukoosia eli sokeria verenkierrosta aterian jälkeen. Tällöin veren sokeritasot nousevat. Nikotiini myös vähentää insuliinin eritystä. Keskivartalolihavuus on keskeisin tyypin 2 diabeteksen riskitekijä. Nikotiini lisää vatsaonteloon kertyvän rasvan määrää. Tässä mekanismina ovat kohonneet kortisolitasot. On hyvä tietää myös, että nikotiinin lisäksi tupakkatuotteissa on muita kemikaaleja, jotka vaikuttavat haitallisesti elimistöön, muun muassa lisäten matala-asteista tulehdusta. Matala-asteisen tulehduksen on myös todettu lisäävän riskiä sairastua tyypin 2 diabetekseen.